Tervetuloa Hämeenlinnan taidemuseon Elämän äärellä -näyttelyyn. 25 nuorta alkoi vuonna 2020 suunnittelemaan näyttelyä. Mennään katsomaan. Yläkerran huoneissa yhdistyvät erilaiset värimaailmat ja tunnetilat. Aika jännä ääni vai mitä? Niin on. Tämä taidenäyttely on kuin yhtenäinen tarina, jonka jännittävät juonenkäänteet vievät sinut erilaisiin maailmoihin. Mutta lisää pääset näkemään myöhemmin. Teokset ovat valittu Niemistö-kokoelmasta, joita on noin 600. Me ollaan tosi innoissamme näyttämässä teille, mitä me ollaan saatu täällä aikaan. Kuninkaallisella nukketeatterilla on teille asiaa, joten eiköhän mennä alas. Kuninkaallinen nukketeatteri on myös mukana tarjoamassa testaajille kokemuksia taiteesta. Näyttelykierros sisältää opastuksen lisäksi myös elementtejä teatteritaiteesta. Ja kierroksen lopuksi testaajat pääsevät itse kokeilemaan taiteen tekemistä työpajoissa.